todella KK selkä seinää vasten, mutta onneksi tuota peliaikaa on jäljellä, mutta jotain pitäisi nyt löytyä tuohon KK-peliin, nimittäin KK on pelannut viimeiset pelit, mitä se on täällä hallissa pelannut taistellakseen tähän jääkiekkoon, niin nyt sitten taitaa tulla tappelu tuolla kentällä. Tätä ei tarvittaisi, mutta Nickers on siellä ja kuka siellä Jukuri-pelaaja sitten vastassa. Nyt siinä matsi käy sitten aivan armottomasti ja Nickers on takoo. Ja tää on nyt aivan turhaa. Tää ei kuulu jääkiekkoiluun, ei millään tavalla. Eli nyt voi myös TVn katsojille sanoa, että ei tästä ollut mitään älyä. Nickerson näytti siinä nyt, mutta samoin Jukurin pelaajille ei sinne ärsyttämättä Nickerson mennyt, niin nyt siitä tulee tietenkin molemmille se kentältä poistaminen ja siellä on nyt sitten kypäriä ja hanskoja jäällä täynnä nämä miehet, jotka ne sieltä pudotti, nyt ne kerätään pois. Ja sen jälkeen varmasti kapteenit lähtevät tuonne myöskin kuuntelemaan, että mitä tapahtuikaan, minkälaiset rangaistukset tulee. Ja tuossa nyt tiedettiin, että Nickerson oli toinen osapuoli ja sanoin sinulle ennen peliä, että tappeluukko Patrick Lustedt järjestää jotain ja Lustettihan se tuosta Nickersonilta neniinsä otti ja lähti sitten ylvänä miehenä tuonne jäälle, mutta jos tuomarit eivät väliin tullut, niin Lustettihan haettiin tuolla imupaperin kanssa pois, mutta jääkiekkoonhan tämä ei kyllä.